Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 7. Lego Indiana Jones 2 läpipelujaksoa. Viime kerralla me päästiin loppuun Kristallikallon valtakunta osa 1 ja aloiteltiin tätä Kristallikallon valtakunta osa, viimeksi me päästiin läpi Kristallikallon valtakunta osa 2 ja aloiteltiin tätä 3. episodia täältä. Nyt ostetaan täältä meille car boat, eli huomennettuna varmaan veneauto, ja lähdetään katsomaan mistä tässä ajotasossa on kyse, niin kuin mä todennäköisesti olettaisin, tai en vaan oleta, vaan mä tiedän, että tällä kertaa on ajotaso. Tosiaan viimeksi me saatiinkin korjattua tää auto ja nautittiin hitusen jäätelyä. Kaverit ammuttiin taivaan tuuliin, mikä nähtävästi herätti tämän kapteeni tai agentti Spalkon huomioon, ja nyt päästään sitten aivitsi ajelemaan taas autolla. Mä mietin tätä ajotasoa ennen kuin mä aloitin, niin tää on siis itse asiassa tosi semmonen, että mä en oo ennen pitänyt tästä ajotasosta yhtään. Mutta nyt kun mä muistelen tätä ja mä oon tässä tasossa, niin tää vaikuttaa itse asiassa oikein mukavalta. Tosiaan mehän tullaan backtrackkäämään sitten striimeissä nää kaikki tasot lävitte. Ja mä muistelisin, että tässä tasossa aivan erityisesti oli siis ihan kauhea se niinku freeplay-versio, mutta ei hätäile siitä vielä, vaan keskitytään nyt nauttimaan tästä itse ajotasosta. Ja tosiaan hei kommentteja, niitä on aina mahtavaa lukea, te olittekin kivasti niitä laittaneet. Mä pelaan tässä tätä tasoa samalla, niin mä en nyt vielä rupea täältä mun puhelimelta käsin näitä kommentteja lukemaan, mä otan ne kohta. Mutta tohon facecamiin oli tullut yksi kommentti liittyen, niin se on tosi mukavaa. Pistäkää vaan siis mahdollisimman paljon parannusehdotuksia, mitä teillä on vaikka tähän facecamiin liittyen, niin joku olikin siellä sitten jo kommentoinut semmoista, että mä menen välillä tälle liian kyyryyn, niin mua ei näy kunnolla tässä facecamissa. Ja joo, se on totta. Mä oon huono istumaan suorassa. Pitäisi vissiin ehkä opetella, niin se olisi ekaksikin jo ergonomisempaa. Ja tosiaan, koska mä en ole niin paljon tuota facecamia käyttänyt, niin mulla on vähän vielä hakusessa se, että minkä kokoiseksi se tulee jäämään, tai missä kulmassa se välttämättä aina edes on, ja muuta vastaavaa, että mä jokaisen videon aina editoin ne facecamin reunat sun muut vastaavat jutut aina erikseen, niin tottukaa vaan siihen, että mä saatan vähän väliä hävitä täältä kuvasta kokonaan, mutta enköhän mä sitten tuu takaisin. Ja tosiaan keskellä ruutu oli kans ohjeistettu pysymään, ja se on niinku, mä siis mun pitäisi ottaa tuota mun kamera-asetuksesta käyttöön se, että mä näen kuvaustilassakin tuota ton mun, mikä tää nyt on, sanokaa, yritettä voi sitä sanoa, mutta siis kuitenkin, että mä näen sen niinku ristikon, että mä näkisin helpommin, missä on niinku keskikohta kameralle. Se ei näillä näkymin onnistu, tai onnistuu heti, kun mä saan sen käyttöön, mitä mä selitän. Ja tosiaan siis, tää on ihan hirvittävän laaja taso, joten ennen kuin ryhdytään, aivan kyllä tuhon jo kaksi autoa, mutta siis ennen kuin ryhdytään sen enempää kuitenkaan tekemään damagea ja hakemaan noita vihollisautoja alas, niin mä haluan kyllä kerätä rahaa ja vähän explorata tätä kenttää, koska tää on ihan älyttömän laaja. Ja mä oon hyvin varma siitä, että tänne on paljon vaikka niitä violetteja kolikkoja tänne reunoille tai jotain vastaavaa piilotettu. Mutta joo, tosiaan se toinen kommentti, jonka mä olinkin kanssa saanut, mä itse asiassa voisin tämän lukea ihan kokonaan, mä laitan pelin pausselle siksi aikaa, että avotetaan näitä kommentteja täältä. Patrick Löfgren oli kommentoinut siitä, että mulla tulee hirveän niin kuin nopeaan tahtiin videoita nyt, ja sitten tänne oli pistetty, että PS, miksi ette pelaa Lego Star Wars Complete saakaa 100% Luken kanssa. Ja tosiaan hei, otetaan näitä kommentteja ihan kohta lisää, älkää hätäilkö siitä, teidänkin kommentti varmasti pääsee videolle. Mutta tosiaan joo, tuosta videon kuvaustahdista, niin mähän on tällä hetkellä siis etäkoulussa, asustelen Rovaniemellä ja olen lukiolainen, ja Rovaniemellä kaikki toisen asteen oppilaitokset, joihin lukiokin siis kuuluu, niin on laitettu etäopetukseen ainakin 8 viikoksi. Ja koska mulla tosiaan, vaikka mulla on siis ihan himo paljon kaikkia kouluhommia, niin mä oon huomannut, että mulla on näin illasta nyt ollut aina oikeastaan vapaa-aikaa, ja sitten mulla on ollut nyt jaksamustakin. Niin mä tähtään siihen, että jos mä vaan saan pidettyä tämän saman, niin kuin tiettekö, motivaation ja innostuksen ja jaksamisen tilan läpi tämän koko etäopiskeluajan, niin mä tuun uploadaamaan joka päivä nyt etäopiskeluaikana videon. Älkää kuitenkaan oletteko, että mä tuun aina uploadaamaan joka päivä videon. Sitten kun tää etäopiskelu loppuu, niin täytyy palautua vähän enemmän normaaliin videotahtiinkin, mutta nyt näin etäopiskelua. Miten tuo auto just pomppas? Mulla ei tietääkseni pitänyt olla tuota pomppausboostia, ja tää ei kai voi niinku muuten vaan pomppia tää auto. No, en tiedä, antaa sen olla, mutta kuitenkin. Tosiaan, että nyt etäopiskeluaikana, niin videoita tulee varmasti vähän reippaampaan tahtiin, koska mulla on mahdollisuus kuitenkin nauhoittaa niitä vähän enemmän. Ja toki tosiaan on myös koulupäivisen aikaa, koska ei tarvitse olla koulussa oppitunnilla tietenkään koko ajan. Toki meillä on Google Meetti, niin kuin tavallaan oppitunteja, mutta niissä on aina vähän vapaamuotoisempaa hommaa. Ja sitten sitä oli kans kysytty, että miten menee, joten tuun vastaamaan siihenkin. Ja siinkin mielessähän nämä niin kuin päivittäiset videot on tosi kivoja, koska nämä toimii mulle tavallaan tosi hyvin semmoisena päiväkirjamaisena, että nyt kun mä aina selitän joka päivä, että mitä mä oon tehnyt ja miten menee ja muuta vastaavaa, niin siihen voi sitten helposti palata aina jälkikäteen.
Mutta joo tosiaan, nyt kyllä muuten loppuu tää rahan kerääminen. Mä toistan, että tää video kestää kohta puoli tuntia. Tai nyt varmaan ihan puoli tuntia, eikä se toisaalta haittaa, mutta joo. Ehkä mä oon nyt tarpeeksi explorannut, joten ryhdytään tuhoamaan noita autojakin. Mutta niin, miten menee? Sitten mä muuten apua. Tää on taas tätä, kun mä yritän multitaskää 100 miljoonaa asiaa yhtä aikaa ja vastaa 6 eri kommenttia samaan aikaan. Mutta niin, tosiaan, miten mulla menee, niin oikein hyvin. Tänään on kyllä ollut vaan tosi niinku vielä eilistikin raskaampi päivä, että mä aamusta heräsin. Mä tosiaan, kun, siis semmonen vinkki etäopiskeluissa, että etäopiskelussa, että pitäkää säännölliset niinku rutiinit, pitäkää hyvä ruokarytmi, käykää ulkona, nukkukaa hyvin. Ja se on niinku ihan ehoton semmonen plussa, että älkää opiskelko vaikka siinä saa, siis jos te niinku tykkäätte olla vapaa-ajalla vaikka omassa huoneessanne, tai jos teillä on joku semmoinen yksi tietty tilaisuus, että olette paljon vapaa-ajalla, niin älkää opiskelko siellä. Se on siis ihan todella tärkeää. Se helpottaa niin paljon ja se tekee teidän oppimisen selkeä eron, kun teillä on siis ihan selkeästi rajattu tila, että täällä opiskellaan ja täällä ollaan vapaa-ajalla. Mutta kuitenkin, niin tosiaan, mä oon tänään herännyt 8.30 ja mä aloin siitä, tai söin, mulla meni semmoinen vartin verran. Mä siis toki niinku, tai mä heräsin aiemmin, mutta nousin silloin 8.30. Söin vartin verran ja sitten rupesin kirjoittamaan. Mä oon tänään 3 tuntia putkeen heti aamusta kirjoittanut. Tein äikän tehtävää, uskonnon vastauksia, vähän historiaa. Sitten mä pidin semmoisen pienen tauon, että mä editoin sen eilisen videon, joka teillä on nyt siis, tai siis tuon Jonesin 6. jakson, editoin sen ja laitoin aiestetusti YouTubeen uploadaamaan. Sitten mä kävin kävelemässä. Siinä tuli semmonen ehkä noin 1.5 tunnin paussi, joka oli oikein kohdallaan. Ja sen jälkeen mä sitten jatkoin kouluhommia vielä, että lisää uskontoa ja äikkää, koska niissä mulla on eniten hommaa tällä hetkellä. Sitten tuota loppupäivästä mä kerkesin nähdä paria kaveria. Kerkesin vähän lepäilläkin. Tein vielä muutamia kouluhommia, semmosia pari uskonnon rästitehtävää, jotka mulla oli vielä jäänyt päivältä ja muuta vastaavaa. Ja sitten lopulta onkin nyt oikeastaan ilta. Mä oon vaan lepäillyt, kattelin tuossa Luukin striimiä ennen kuin rupesin nauhoittamaan. Nyt nauhoittelen ja sitten menen nukkumaan. Että siis tosi rutiininomaisia päiviä, mutta se on tavallaan tosi kiva, että muodostuu semmonen tietynlainen rutiini. Se on mulle erityisesti älyttömän tärkeää, koska kun mä saan jonkun rutiinin päälle, niin se myös onnistuu multa sitten paljon paremmin se opiskelu sen jälkeen, tai mitä mä ikinä teenkään sen niinku rutiininomaisuuden kautta. Niin tosiaan, nyt se yksi kysymys, johon mulla jäi aiemmin vastaamatta, niin miksi ette tee Lukenkaan Lego Star Warsia 100%? Se on ehkä niinku yksittäisesti eniten kysytty kysymys, jota multa on nyt niinku viime aikoina ihan himo paljon kysytty. Mikä on toki ymmärrettävää, koska se Complete Saga läpipelu oli mukava, mutta sehän tosiaan loppu, me saatiin se peli läpi. Ja me päätettiin, että ei tosiaan pelata sitä 100%, ihan vaan siitä syystä, koska ei meillä ole mitään syytä pelata niinku, siis käytännössä samaa peliä uudestaan. Jos Complete Sagan tahtoo mennä 100%, niin se meinaa, että sun ekaksikin niinku kaikki täysrahat kerättävä tasosta, kaikki minikitit kerättävä tasosta, eli ne tasot on pelattava niinku vähintään kerran uudestaan. Sen jälkeen on sitten, tai siis sen jälkeen siinä Lego Star Wars Complete Sagassa on noita sinisiä minikittejä, eli ne tasot pitää pelaa vielä uudestaan, ja ne minikitit on vaan eri paikoissa. Sitten on ahmojen unlockkausta, ihan hirveä määrä rahankeruuta ja muuta vastaavaa. Siis se on kaikki vaan semmoista, mikä on niinku tosi tavallaan epäoleellista, ja te olette nähneet sen kaiken jo aika lailla siinä niinku itse läpipelun aikana. Toki ne toki minikitit on eri paikassa ja kaikkia salahuoneita ei tietenkään pystytty käymään läpipelun aikana läpi, mutta ei vaan niinku, ei ole mitään syytä. Ja sitten muutenkin, kun Luke on semmonen ihminen, että silläkin on muita, sillä on muita videoita, omia videoita, niin emme kerätä koko aikaa pelaavan Lego Star Warsia. Mutta tällä kanavalla tulette näkemään Lego Indiana Jonesista 100% läpipeluun. Ja siis mulla olisi tavoitteena semmonen ikuisuusprojekti tälle kanavalle, että mä aion pelaa kaikki julkaistut Lego-pelit läpi ja 100%. Eli jos mä teen jostain Lego-pelistä läpipeluun, se meinaa, että siitä tulee myös 100% läpipelu samalla. Mutta joo, hei, siitä me saatiin tuo meidän, tää nyt on ajotaso lävitte, ja nyt voidaan sitten lähteä jatkamaan. Täällä on tämmönen joku kallion kieli, joka meidän pitää ekaksi vetää Jonesilla alas, ja ehkä mä osuisin sinne. Mä en selvästi osunut. Joko nyt olisi tähätty oikeaan kohtaan, kyllä. Hei, meillä on tasan 800 tonnia rahaa, se lähestyy miljoonaa, mikä on oikein hyvä, koska tässä läpipelussa rahalle tulee olemaan todellakin kysyntää. Ja nyt samalla kun katsiini pyörii, niin mä luen vähän sen lisää kommentteja. Anteeksi, jos jollakin menee Lego-pelin katsiinit ohi. Siitä olikin muuten tullut tuota vinkki, että, tai tämmönen huomautus, että Lego-pelin katsiinit on kyllä välillä vähän omituisia. Ja samaan kommenttiin viitaten, niin mä kysyin viime jaksossa sitä, että mitä Pleikka 1-pelejä mun täytyisi ostaa. Ja nyt taas samalla mä pistän pelin pausille, että mä voin lukua kommentteja. Anteeksi. Niin tosiaan, semmosia Pleikka-pelejä. Nyt on mun videokin hävis, hyvänä aika. Mitä täällä tapahtuu? Näin.
sellaisia pleikkapelejä, joita te olitte suositelleet mulle, niin Jupe Proon mukaan parhaita pleikka 1-pelejä on Crash Team Racing ja GTA 1. Ne vaikuttaa oikein mukavilta. Siis CTR mä aion ostaa, ja no GTA ei ole kyllä ikinä kiinnostanut mua, joten mä en todennäköisesti. Sitten muutkin oli kommentoineet, että homma Harry Potter ja viisasten kivi tai salaisuuksien kammio, joo ne on semmosia pleikka ykkösen klassikkoja, roska suomi dupeilla aivan älyttömän meemipelejä, haluaisin kyllä jommankumman niistä. Sitten kukahan se oli, joka oli Eetu Auveri oli kommentoinut, että kannattaa ostaa Tekken 3. Jos siis pleikka ykkösellä oli tosi paljon hyviä tommosia niinku tappelupelejä, yleensäkin beatemappeja oli paljon. Pleikka 1-pelejä, joita kannattaa hommaa, on Crash Team Racing, se tulikin jo toiseen kertaan. Croc 2, siitä mä en oo kuullutkaan. Ja niin Croc 2 ja 1, ja Rayman 1 ja 2. Ja joo, Raymanit on kans semmosia, että niitä mä oon itse asiassa, mä oon Rayman 2 pelannut mun kaverin luona pienenä. Mä muistan, että mä pidin siitä, ja mä muistan, että se oli meille niin vaikea, että me ei koskaan päästy sitä läpi. Ja me ei tosiaan pelattu sen pelin pleikka-versiota, vaan me pelattiin me pelattiin sen pelin PC-versiota. En tiedä eroako ne toisistaan toki millään tavalla, mutta sitä PC-versiota on kyllä pelannut. En mä siis, ei sillä, että olisin osannut pelata, mutta se on semmonen, että sitä on tullut kyllä pakattua, tai ainakin katsottua vierestä. Mä itse en silloin ollut PC:llä pelannut mitään, niin ei se oikein luonnistunut mulle. Ja mä en muista, että oliko meillä siinä käytössä edes peliohjelta tai mitään, mutta oi vitsi, siitäkin on niin pitkä aika. Täytyis mennä se yhden kaverin kanssa kyllä joskus mättämään Rayman 2 vielä. Jos hän jollain ilmeellä sattuu katsomaan tämän videon ja tunnistaa itsensä, kenestä puhun, niin ota minun please yhteyttä, pelataan Rayman 2 joku päivä, tai sitten sitä ihan loistavaa ajopeliä. Semmonen yksi mahtava ajopeli, jota me ollaan kans pelattu, niin siis se on me joskus selvitettiin, mikä se on. Niin se ajopeli, jota me muisteltiin, niin oli tämä Need for Speed Underground, kohan se oli. Joku vastaava niminen kuitenkin, mutta sitä me ollaan pelattu niinku ehkä enemmän kuin tarpeeksi. Se oli hieno peli, oi vitsi. Vanhat hyvät ajat tulevat suoraan sanottuna mieleen. Ja hei tässä mä unohdin, että pitää tällä Marionilla käydä ensin kääntämässä tätä vipua, niin me saadaan silta täältä. Ja nyt itse asiassa, jos se Jones haluaisi mennä tuohon, tai sitten mun pitää manua tehdä tämä. Laitetaan Jones seisomaan ja käännetään vipua, näin ikään. Niin nyt me saadaan täältä puoleltakin tehtyä asioita, koska tässä on tosiaan, nyt on maailman vaikea aivopähkinä. Nää pitää saada matchaamaan nämä kuviot. Mä muistan, että mä oon ollut pienenä tässä jumissa. Siis mä oon ollut aivan törkeän huono niin kuin kaikissa, siis minkäänlaisissa putselepeleissä niin kuin ikinä. Siis hyvin, mä en oikeastaan vieläkään. Mä luulin, että sitä olisi käännetty sitä kuvia, mutta joo, ei siis mä en ole niin kuin ikinä osannut mitään puzzle-pelejä pelata. Tääkin on tuottanut mulle pienenä vaikeuksia, niin se varmaan kertoo, että miten hyvä mä näissä kaiken kaikkiaan olin. Toki tää on varmaan aika nopeasti mennyt läpi, mutta silti. Ja oho, siitä saatiin. Wow, vähän mä oon taitava. Mä hoksasin ton puzzle-vitsin, nyt tulee hyvä mieli. Mutta joo, tosiaan seuraavaksi tehdään sillä tavalla, että otetaan Indillä kantoon tää mä olisi pitänyt pistää muuten puhelin mutelle, tai sitten, että se ei anna noista viesteistä ilmoitusta, koska se hieman häiritsee, että se digittää siellä menemään, tai pärisee menemään tuo puhelin. Mutta jo nyt seuraavaksi tehdään sillä tavalla, että käännetään Indi tuonne toiselle puolelle, ja sen jälkeen varotaan osumasta noihin piikkeihin, koska jos me osutaan piikkeihin, niin me menetetään automaattisesti meidän tähän kandossa oleva esine. Ja näin, nyt me saatiin nostettua... voinkohan mä muuten viskaa kaveria keihällä, mä en muista. Mutta niin, me saatiin ensimmäinen luurinopää nostettua, ja me heitetään ukkoa keihällä. Se vaan vähän stunaantu hetkeksi. Mutta joo, pistetäänpä taas peli hetkeksi pauselle, me mennään sinne pelimutelle ja luetaan vieläkin kerran lisää kommentteja. Koska tänne oli tullut paljon kaikkea, joihin mä en ollutkaan vielä kerennyt vastata. Ja hei muuten, Lego The Rock Raiders oli semmonen, jota oli kans ehdotettu pleikka 1-peleissä. Mutta mitäs täällä oli muuta sellaista? Mulla oli ihan varmasti joku. Itse nyt kun mä selaan, ei mulla tainnutkaan olla muita pelejä semmosia. Pelejä kuin kommentteja. Nyt mä oon ihan sekas. Okei, jatketaan pelaamista. Kuitenkin. Mutta niin tosiaan, se pleikka 1 on semmonen, että muhan puhutaan siitä nyt vielä tosiaan vähän lisää. Mun piti käydä se pleikka 1 ostamassa, mutta arvakkaapa jaksoinko mä? No ei niin jaksanut. Ei tosin sillä, että tänään mulla ei olisi oikeasti ollut edes hirveästi aikaakaan, koska mulla meni niiden hiivatin koulujuttujen kanssa. Ja vielä jos tosiaan miettii, että miten voi mennä äikän tehtävään niin paljon, niin meillä on siis äidinkielen kirjoitustaidon tehtävä. Olen siis lukion toisen vuoden opiskelija, että jos olette lukio-opiskelijoita, niin teille varmaan onkin nuo kirjoitustaidon tehtävät tulleet jo tutuiksi äikässä. Mutta tosiaan, se on semmonen noin 4000-5000 merkin pituinen vastaus täytyy tehdä.
siinä menee pitkä aika uskoa pois. Ai niin, siis tässä muuten, tällä valolla pelleilyä ei olekaan vielä ollut, mutta tässä Lego-peleissä, tai varsinkin tässä Indiana Jones 2, on paljon tämmöistä, että täytyy saada niinku suunnattua laaseri oikeaan paikkaan ja muuta tämmöistä tosi hienoa. Mutta joo, tuota, mä nyt sen pleikka ykkösen, siis mä lupaan, että mä käyn sen ostamassa viimeistään tämän viikon aikana, koska mä tahan päästä pelaamaan sillä. Ja toinen, mitä mun pitäisi tehdä, niin siis jos ette tosiaan tiedä, niin mullahan on itellä NES, eli Nintendo Entertainment System -pelikonsoli. Ja tuota, mulla on alkuperäinen NES, mutta mulla ei ole 1000 soikoon äänikaapeleja siihen, niin mä en pysty kuulemaan peliääniä. Semmonen NESiin menevä äänikaapeli maksaa about kerrallaan 50 senttiä. Mä voisin käydä sen milloin tahansa ostamassa, mutta mä en jaksa, koska siis se on vähän tässä etäopiskelussa kuitenkin huono puoli, että kun tuota, ei sinänsä tarvi niinku kotoa poistua mihinkään. Toki mä kävelemässä on käynyt paljon, mutta ei ole kyllä mihinkään kaupungille tai muuta vastaavaa tullut lähettyä. Ei tosin sillä, että jos katsoo näitä koronarajoituksia, niin se on ehkä vaan ihan hyväkin asia, että en ole kaupungille lähtenyt tai muuta vastaavaa, mutta se on tavallaan myös ärsyttävää, koska ei ole vaikka sitä pleikkaakaan tullut sitten ostettua. Mä kuitenkin kovasti sen haluaisin. Mä oon niinku pienestä pitäen, koska mun kaverilla Apetsilla, hänellä on siis ollut pleikka ykkönen itellä, ja on vieläkin, niin mä oon pienenä sillä pelannut niin paljon, että mua ärsyttää, että mä en ole itse koskaan hommannut pleikkaa, koska mä kuitenkin semmoisen haluaisin. Mä unohdin melkein ottaa tämän tuota kypäräpään täältä kantoon. Mä oon taitava tässä. Mutta joo, tosiaan tuota, nyt kun mä vielä sanoin siitä, että mä tuun tosiaan joka päivä julkaisemaan videon etäopiskeluaikana, mikäli ei tuu muuta mikäli ei tuu esteitä, niin sanoko jotain semmoisia kivoja lyhyitä pelejä, joita mä voisin kokeilla ja pelata vaikka, koska varmasti, siis näitä läpipeluita tulee toki pääasiassa, mutta sitten joskus, jos vaan tulee semmoinen fiilis, että mä tahonkin kuvaa jostain ihan random pelistä videon, ja voi hitse, mulle ei muuten täysrahaa niinku ihan parin kolikon paille, ja tää ukkeli, mä en tiedä, tää on näitä alkuperäisasukkaita, joita täällä on. He nappasivat tuon kristallikallohepun. Mä kutsun sitä vieläkin sillä nimellä, koska mä en ole tottunut lausumaan sitä sen nimeä. Niin tuota, se vähän niinku... Eikö niin, tää taso ei loppunutkaan tähän. Tää ukkeli otti tuota tämmösen seipään ja vetämään meitä pataan. Ja tässä onkin nyt tosiaan tämmönen aika hauska taistelumekaniikka, että meidän pitää ekaksi raahaa sitä tätä ukkoa ja sen jälkeen saada se tämmösen tuota... Mikä tää nyt on? Meidän pitää saada se tommosen tuota piikkijutun päälle. Mä otan tän varmaan ihan kantoon ja vaan lasken sen siihen. Ei mun mielestä mikään... Tai aika hiivatin kivulias tapa, anteeksi nyt vaan menettää henkensä, mutta... Ja no en mä nyt tiedä, pitääkö sanoa anteeksi, vaan varmasti kenen tahansa mielestä on aika... Varsin ikävä tapa, jos joutuisi menettämään henkensä, mutta tuota... Joo, lasketaan sua nyt kolmesti siihen päälle. No mene sinne. Saanko mä... No en saanut työnnettyä, okei. Okay. Tässähän täytyy tulla yllättävän tarkka. Mä en muistanutkaan, että tää on näin haastava. Tääkin on muuten siis sinänsä, että tässä Lego Indiana Jones 2, sitten kun me tullaan backtrackkäämään tätä, niin kaikilla näillä niinku tavallaan tarinan hahmoilla pääsee pelaamaan, mutta toki joku niinku aika turha ukkeli, kun miettii. Sillä on tuo Seives, joka on, tai mikä tuo sen, mä en tiedä tuo aseen nimeä. Kuitenkin siis se on ihan älyttömän hienon näköinen, mutta mä muistan, että mä en oo ikinä pelannut tuolla hahmolla. Ja tuo on siis semmonen niinku, koska näistä on kuitenkin tehty ihan oikeita Lego-pakkauksia, niin tuo tuota... Seiväs, joka sillä on, niin se on semmonen, että mä haluaisin sen itselleni, sen leikopalinko, se on vaan niin hienon näköinen, kun se on täysin kultainen tässä. Mutta joo, tosiaan, tuota, me ei sittenkään saatu pelastettua tätä meidän kristallikallokaveria, vaan se nyt onnistuu laskemaan vuoden rinnettä jotenkin. Yes, täysin logista. Ja nyt he pakenivat tuonne temppeliin. Mutta joo, tosiaan, nyt kun ollaan saatu 2 tasoa pelattua lävitte, niin mä luulen, että tähän jakso Lego Indiana Jones 2 läpipeluutta voisi ruveta olemaan tässä. Ja tässä välissä kiitti kovasti kaikille, että katsoitte tämän videon. Jos piditte, niin muistakahan ehdottomasti jättää tykkäys tälle videolle, tilata kanava, jos pidätte mun kanavan sisällöstä, ja jos luulette, että joku teidän kaverinnekin saattaisi pitää tästä, niin pistäkää kanava tilaukseen. Ja jakoon totta kai myös. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, minä olin Lauri, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!